Meininki. No eikä mitäs tässä. Ei osaa sanoa mitään, just heräs. Hyvät tunniunet oli joo. Kyllä se tästä se lähti. Vähän jännittää, mutta eiköhän se mene niinkö viimeksi. Toivottavasti joo. Kyllä. Lähdetään tonne eteenpäin. Yes. Mikä meininki? Ils sont partis pour au moins 4 jours. So these 4 days and 4 nights, if you just think about it, the next few days, the thing that always gets me is like, okay, we'll go to bed tonight and sleep. Wake up, have our day and work all day tomorrow, go to bed and sleep. And our runners will still be out there for 4 days and 4 nights while we're resting and eating and sleeping, but they'll be braving the elements, the lack of sleep, the heat, the fatigue, the snow, the uncertainty of whether they're taking... Col du Prevent ykkösenä jälleen. Suomi 2, muu maa 0. Mustavuoren reippa tulee ihan just perässä. Hyvä, lähdetään. On, ja varsinkin se aloitus on aina se juttu. Silleen semisti kyllä nyt tuntuu siltä, että tää on vähän perseestä. Ei muuta kuin antaa mennä vaan. Ei voi muutakaan. Eihän tämä oo luhtitalon kokoinen. Kakkoskerroksista. Niin. Onkohan Marmerkännyt virittämässä? Hyvä. Se oli oikein. No niin, ei ole paljon videota tullut kuvattua, mutta nyt ollaan vihdoin ollut Savanneksella. Porukkaa hyvin, 4 kärkitiimiä tässä ja Mont Blanc, mutta harmi, että on vähän pilviä, mutta upea meininki. Ei kiirettä, easillä mennään. Mulla olisi kans tuossa tätä. No niin, ollaan tulossa takaisin Chamonixin. Ristus mikä reissu. Kylläpä oli taas rundi. Vähän oli kyllä. Nyt oli vähän liian kova. Aika raskasta. Oli. Ja kun olisi vuoria ollut, mutta kun oli tietä aivan valtavat määrät. Viimeinen 20 tultiin saatana taas tasasta. Jalat ihan paska. Jos ei muuten, niin ainakin asfaltti. Mutta muuten hieno. Tulipa tehtyä taas. Ollaan kakkosena todennäköisesti, jos ei tässä jotain muutoksia nyt tule viime metreillä. Eikä tuu ketään takaa. Ei tuu vielä. No niin. Saatko kannattaa? No niin. No niin, täällä tullaan. Oliko tuossa? Ai. No niin, tänne tullaan. Joo, vetäpä pakkoluukku vielä. Ei kiinni. Ei. Ei sitä on. Avec une équipe finlandaise, avec Jeanne Marin,